Terve! Täällä Motivaatiomontulla hommat jatkuu taas. Nyt olisi vuorossa muotin tekoa ja styroksin laittoa ja mitä muuta nyt tässä sitten keritäänkään tekemään tähän videoon. Siirrytään tästä videoon.
Yksi paketti lattiastyroksia jäi uupumaan. Pitää hakea paikallista rautakaupasta ja miten se haetaan, niin se seuraavana sitten. Näin se ajokortit on. Ihminen hakee rautakaupasta tarvikkeita autotalliprojektiin. Siellä on baali lasten kuljetuskärryssä. Kohta pois julkisilta paikoilta. Siellä on nyt kunnon keräilyerä. Kaikki mitä on löytynyt nurkista ja rautakaupasta, niin ne on nyt siellä. Enkä sit tosiaan saanut mitään konetta pihan tuomaan täyttä maata, niin ainakin aloitan sen kottikärryllä lapiolla. Noin 35-40 kuormaa kottikärrykuormaa myöhemmin. Vielä on aika paljon kannettavaa. Nyt lähestytään varmaan jo 100 kuormaa. Vielä tarvitaan aika paljon. Onneksi tässä on pitkä viikonloppuaikaa. Ja päiväni murmelina. Alkaisi pikkuhiljaa riittää tää lapioiminen. Ehkä nyt tänään tai huomenna saa sitten tehtyä ne hommat. Ei enää ikinä. Nyt alkaa hiekkapatti ole lähellä valmistumista. Siinä on todella monta kottikärrykuormaa. Kasakin on pienentynyt huomattavasti viikonlopun aikana. Katsotaan mitä kerätään tekee ennen kuin vesisade alkaa. Taas päivät on vaihtunut. Siinä olisi vielä vähän kuitenkin. Kaikesta huolimatta sitä hiekan roodausta. Tää on reunat siistiä vähän tasotella, että saadaan betonimenekki laskettua tarkemmin. Ja sitten on tuolla vähän pinnalla mitattu noita, paljon siinä on vielä miinusta. Tuolla näkyy tuo kulma, niin se olisi niin kuin meidän nolla korko ja sitten siellä on 6 senttiä, 5 senttiä. Vielä pinta miinuksella, että sinne vähän tavaraa ja saa sitten sen lattia joka paikassa suurin piirtein saman paksuiseksi. Ei se nyt ihan niin justi saa. Mutta hiekkaa tuossa kerran on, niin voihan sitä vielä vähän roudalle, ettei tässä ole vasta 2 viikkoa kuskattu. Ei kun hommi. Taas mennään. Niin varmaan tarkka silloin huomasikin, että siellä on muottiikin aloitettu tekemään ympärillä. Luultavasti valu olisi tästä hetkestä niin aika tasan pari viikkoa. Sitten se on mukavaa, kun siellä on valmis lattia. On yksi iso vaihe sitten tehty. Pääsee runkohommiin. Ne on niinku itselle vähän helpompia. Niistä jos osuu edes metrin päähän toleranssista, niin ne on ihan jees. Tuo lattia saisi nyt kuitenkin olla niin suora, että se auto pysyy sisällä. Onneksi tässä on vähän siihen saatu apuja tuosta naapurustosta. Harri on ollut isona apuna. Ammattimies. Näkevät silmät niin helpottaa. Tässä on tosi paljon ollut semmoista, että mä oon tehnyt niinku itse ja hetken päästä mä oon tehnyt taas itse, mutta uudestaan. Mutta voin sanoa, että aika ison panoksen on antanut tähän taloon.
Toki minuhan tää onkin. Kelit alkaa onneksi ole suht lämpimiä. Tuossa edellinen viikonloppu olikin tosi lämmin. Sitten tuli pari kylmempää päivää. Taas alkaa lämpenee. Tämän kasan koko oli semmonen vähän päälle 20 000 kiloa. Nuppikuorma. Sen kottikärryllä liikuteltuna niin on ottanut aikaa, niin kuin saatatte huomaa ja aistia tästä videosta. Parhaiten se menee, kun ajattelee yhtään mitään. Sen kun rouda. Jos ensi viikolla pääsisi tekemään tuon muotin loppuun ja raudatukset, niin sitten se olisi vaan odottelua seuraavalle viikolle. Voisi tehdä vähän muita hommia. Mulla olisi yksi volkkarikin, mikä pitäisi katsastaa tässä tämän kuun aikana, että saa sen myynti. Tehdään siitä vaikka erillinen video sitten. Saa nyt vaan tämän valukuntoon, niin sitten niitä hommia. Kyllä mä nyt sanoisin, että ton täytöosalta se on siinä. Siinä ei hirveästi ole nyt heitto enää lattian korkoon, kun miettii. Ollaan sentin sisällä. Nyt vaan muotti loppuu ja vähän rautaa sinne ja tilaamaan valua. Oi että. Kyllä kelpaa. Ja homma jatkuu nyt sitten tuolla muotin teolla. Ja nyt se näyttää siltä, että mä sen yksin tässä teen. Ei tosiaan, tässä on ollut apuja tästä naapurista sama kyseinen Harri. Käytiin manageri eli Fajan kanssa hakemassa äsken vähän puutavaraa paikalliselta rautakauppialta. Ja luonnollisesti sillä tuomiopäivän peräkärryllä kuskattini tänne ja vieläkin kesti. Nyt mun täytyy kaivaa rullamitta ja rupea vähän mittailemaan, jos jotain orastavaa lukemaan siitä näkis. Varmaan tulla kaapparilla sen verran pätkittyy näin. Katsotaan, löydetään sopivat lukemat tästä. Tuossa. Tää ei ole niin justis, että tulee yli tuolta sivusta. Katsotaan muuten tuo pontti tuolla uros. Tuolla on uros. No sehän nyt sitten tässä tapauksessa niin 2 urosta vastakkain niin ei toimi. Tänä päivänä muutenhan kaikki saa olla semmosia kiva, mutta tässä se ei nyt toimi. Tässä haasteita on kyllä, joo. On kirkas ja kyllä se siinä.
pyöräytetään. Katsotaan miten meidän käy. Se on varmaan aika jees. Mitähän täällä on uros vai naaras? Täällä on se samainen uros, eli tuo levyhän meillä ei käy sitten tietenkin. Voi pylly. Kyllä. Mitenhän mä sen nyt ratkaisin? Niin kyllä mä tosta vaan sahan käsisahalla ton pontin poikki. Tehdään se tästä sitten. Menee naama aika lähelle tota, mutta se on se.
melkoista turaamista, mutta tulkaa kohtaas mukaan. Ja nyt tällaista. Kyllä pitäisi kestää sitten valu, kun tuohon tulee vielä semmoiset kolmiotuet, mitkä sitten hirtetään kiinni tuohon maahan. Kauttaaltaan tommonen. Nyt on tuo etuseinä ja toinen sivu on niinku aloitettu. Toivottavasti kestää. Taas on päiviä vierähtänyt tässä välissä ja nyt olisi sitten raudoituksien aika. Kohta näette, kun mä vähän rälläköin ja pätkin noita harjateräksiä ja ruven vääntelemään. Niistä oikein mallisia kasetteja. No. Ja. Eihän mulla ole täällä mitään paikkaa missä vääntää, enkä sanonut keneltäkään lainaksi semmoista harjateräksen väänintä. Niin lähdetään tonne, missä mun varasto sijaitsee, niin siellä voisi olla ruuvipenkki, missä saisi väännettyä. Ja siinä mallikuva, joo, ei ole sananmuunnos. Mietin itsekin ihan samaa. Mutta tämän mukana nyt väännetään kaikki. Se on aika vähän sinne päin. Ja näitä sitten vähän vitusti ja paisaa. Siinä on nyt kotipihalla taas takaisin nämä raudat väännettynä. Ruvetaan niitä nyt sitten surraa kiinni johonkin. Ja mittavia alkuponnistelun jälkeen, niin ehkä se rupesi luonnistua tuo surraaminen tuonne. Nyt ollaan päästy alkuun raudoituksissa.
Ei muuta kuin kierretään koko pömpeli läpi noilla raudoilla ja sitten verkot päälle myöhemmin. Kyllä mä sanoisin, että nyt se on siinä, ettei muuta kuin kurat laatikkoon ja kuivu. Kyllä sitä on väännetty ja tehty. Siellä on vähän tukea. On rautaa, 40 kankea, 8 millistä harjaterästä ja vähän verkkoa. Ja uskoisin, että kestää kyllä muotti. Se on itessä ja 18 millistä vaneria, sitten sieltä kertaa 2/4 ylhäällä ja alhaalla. Kelpaa pumppuauton tulla pyörähtää pihalle. Loppuu nää paskahommat, sit alkaa kunnon pykkaaminen. Tähän voisi päättää tämän videon ja seuraavalla videolla näette sitten kun lattia valetaan ja on valettu ja mitä sitten ikinä tehdäänkään siinä. Että ei muuta kuin tervehdys.